Tervehdys, minä olen Aki Linnanahde, tervetuloa uuden videon pariin. Tämä video on tehty kaupallisessa yhteistyössä sähkötekniikan ja energiatehokkuuden edistämiskeskus STEK ry:n kanssa. Tällä videolla mä haluan jakaa mun vuoden 2021 karmeimman hetken. Siis, okei, varmasti on karmeita hetkiä moniakin ihmisen elämässä vuoden aikana. Kaikkein kurjimpia on tietenkin lähipiiriin liittyvät ikävät asiat ja tällaiset. Mutta jos nyt mennään niin kuin ihan yksinkertaisesti vain minun persoonaani, minun itseeni, mikä oli mulle vastenmielisin hetki 2021, niin se on tämä seuraava videolla näkyvä hetki, nimittäin minä hyppäsin laskuvarjolla. Ja nyt mä kerron pohjustukseksi, että mulla on ihan karmea korkean paikan kammo. Mä en pidä korkeista paikoista, mä pelkään niitä. Jos mä menen näsineulaan, niin mua alkaa huipata. Vastenmielinen ajatuskin olla korkealla. Joten, eikö se ole ihan luonnollista, että kun ohjaaja soittaa, että Aki, hyppääkö laskuvarjolla? Niin minä vastasin, kyllä. Tää on kyllä. Noniin, meillä on valjaat kiinni, kaikki valmista, pannaan hyrrä taivaalle ja ei muuta kuin miehet alas. Ensin ylös ja sitten alas. Mä luulen, että mä pidän näistä valjaista kiinni. Kyllä tää tuntuu niin epämiellyttävältä, että en osaa niinku selittää. Tullaan takaisin studioon. Toi tuntuu edelleen ihan hirveältä. Tosta on nyt vajaa puoli vuotta aikaa. Hetkinen, 5 kuukautta taitaa suunnilleen olla aikaa tosta. Toi päivä oli siis, tossa oli monia mutkia matkassa. Oli totta kai tehty selkeä suunnitelma, miten se hyppy tehdään, ja kaikki oli muuten hyvin, mutta sitten olikin liikaa pilviä. Pilvinen sää on yksi sellainen, mikä vaikuttaa siihen, voiko laskuvarjolla hypätä. No pitkään, siis pari tuntia, katellaan taivaalle, katellaan kelloa, katellaan taivaalle, voiko tonne hypätä. Ja sitten lopulta tulee päätös, että tässä on liian vaarallista hypätä, joten tyypit lähtee katsomaan uutta hyppypaikkaa, joka löytyy sitten Helsingin puolelta. Me oltiin tuossa vaiheessa ensin Porvoossa, mistä toi lähtökin tapahtuu. No sitten me mennään Helsingin Arabiaan, ja siellä joku äijä sanoi, että hei, täällä ei ole liian pilvistä, tänne voi laskeutua. Eli toi hyrrämatka, minkä tuossa näitte, niin se kesti 20 minuuttia sieltä Porvoosta sinne Helsingin Arabiaan, missä mä hyppään. Ja se on aika pitkä aika, kun sä istut korkean paikan kammosena helikopterissa, ovi on auki, mulla on jalat sinne taivaalle, niin kuin tuossa näkyy, suu on ihan viiruna, kun pelottaa niin paljon. Tuuli tulee sisään, se heittelehtii, se helikopteri siinä tuulessa. Voin kertoa, siinä ehti miettiä aika monta tilannetta elämästään läpi. Oliko jotain, mitä jäi jollekin sanomatta? Kaikki nämä pyöri mun mielessä. Kunnes koittaa toi hetki. Mennään siihen reunalle. Voit laittaa jalat ulkopuolelle, sun jalat roikkuu tyhjän päällä, 2,5 kilometriä maahan matkaa. Tossa kohtaa melkein se fiilis on se, että mennään nyt vaan näkkiä. Sitä mä ihmettelen, miten mä voin olla noin hymyilevä. Kattokaa nyt, miltä toi näyttää. Upeen näköinenhän toi taivas on. Ensin siis semmonen 20 sekuntia vapaata pudotusta. 200 kilometriä tunnissa vauhti. Näette, miten nopea toi helikopteri jää tonne taakse. 200 kilometriä vauhti. Ja posket, joita meikäläiselläkin riittää. Kattokaa, miten menee tolleen tosta tuulesta, tosta tuulen voimasta paineesta, niin posket menee ihan tolleen. Jos posket ei näy takapäin, laulaa Eppu normaali. Ei ole hirveän vaikea päätellä, kumpi meistä on nyt se ammattilainen tässä hypyssä. Sitten aukesi varja. Tää oli kauhea hetki. Tää oli ehkä yksi ton hypyn kauheampi hetki loppujen lopuksi. Toi kun toi varjo aukee ja sitten siitä 200 kilometristä
tunnissa vauhdista, niin kun se nykäsee, sä oot hetken aikaa, yhtäkkiä sulla onkin taas taivas ylhäällä, sä oot ihan nurin perin tuolla taivaalla, siinä kun muljahtaa vatsassa todella paljon. Eli jos sun Linnanmäellä tulee paha olo, kun hyörii paljon, niin vähän se sama fiilis tuli tossa. Muljahtaa vatsan pohjalla, ainoa, että on edelleen semmoinen 2 kilometriä siinä matkaa maahan. Tässä ollaan pilven keskellä. Tuntuu vähän samalta kuin jos kävelet kadulla sumusella säällä. Sitten tässä alkaa näkyä. Siellä hyvät ystävät, siellä on Helsinki. Mä muistan vielä, että toi hyppymestari tuossa, hän sanotaan siis hyppymestariksi tätä tandem-äijää tässä, niin hän ehdotti, että voidaan vähän katella paikkoja. Vuosaari näkyy tuolla, mä vaan sanoin, että ei kun nyt mennään vaan ihan suorinta tietä, hissun ja kissun maahan. Ja mä oon niinku vähän kontrollifriikki kaveri, niin voi että mä moneen kertaan kokeilin, että varmasti noi valjaat on kiinni, että ne varmasti pitää. Sitähän sä tossa pelkäät. Mitä jos noi valjaat ei pidä? Mitä jos toi varjo ei aukee? No ei tarvi hirveästi miettiä, mitä jos toi varjo ei aukee. Se on sitten niin sanotusti hyvää yötä. Tää näyttää tässä aika kivalta. Mut ei se, mä muistan, että ei se tossa tuntunut kivalta. Ainoa mikä helpotti oli se, että tajuu, että toi maa lähestyy ihan älytöntä vauhtia. Mä oon itse asiassa pari kertaa ollut lentokoneessa tän jälkeen, siis ihan tuollaisella normilennolla. Niin mä oon joka kerta niitä nousuja laskuja miettinyt pikkasen eri tavalla. Jotenkin hahmottaa, että mikä se 2 kilometriä korkeuttaa. Mut kattokaa, nyt tullaan maahan. Tää on uskomaton juttu. Toi äijä siis kykenee ohjaamaan ton varjon käytännössä just siihen, mihin se pitikin. Tuolla näkyy tommonen lippu, tuolla näkyy tommonen pakettiauto, siellä on meidän kuvaustiimi. Ja sit näkyy toi lippu, kattokaa. Siitä. Kiitos. Hei, nyt vaan nousi seisomaan. Oho! Semmosta. Semmosta oli Linnanahteen laskuvarjohyppy. Näitte mun elämäni ensimmäisen ja viimeisen laskuvarjohypyn. Mutta vähän tämän tyyppistä tunnelmaa lisää on luvassa. Mä laitan linkin tonne videon kommentteihin, nimittäin tuli kuvattua tuossa viime kesällä ja syksyllä Linnanahteen Energiamurros-niminen sarja. Vaikka itse sanonkin, se on aika laadukas sarja, se löytyy täältä YouTubesta. Ne on noin 20-minuuttisia jaksoja, niitä on muistaakseni 8 kappaletta. Linkin takaa löytyy kommenteissa linkki. Siellä mä muun muassa menen sellaisella huojuvalla hissillä 140 metriä korkeeseen tuulivoimalaan. Tai mä olen Kymijoen alapuolella, kun mä tutustun, miten vesivoimaa tehdään, siis oikeasti Kymijoen alapuolella. Ja ehkä yksi mieleenpainuvimmista, mä käyn myöskin sisällä ydinvoimalassa, Olkiluodon ydinvoimalassa. Sinne on supervaikea päästä. Tässä sarjassa päästiin muun muassa näihin paikkoihin. Sarjassa mukana on myöskin piipahtamassa Sointubori, Lakko, pari nimeä mainitakseni. Sitten semmoinen vähän hullu keksijänero, Janne Käpylehto, virittelee mitä ihmeellisimpiä keksintöjä. Mä käyn tutustumassa erilaisiin paikkoihin. Ton sarjan nimi on siis Linnanahteen energiamurros. Ei maksa mitään, löytyy täältä YouTubesta. Yhdestä jaksosta oli myöskin tää laskuvarjopätkä, mutta monia muita hyvin mielenkiintoisia settejä siellä on ja mielenpainuvia itsellekin. Tosi mahtavaa, jos käyt katsomassa sen sarjan ja pistä mulle kommentti sitten vaikka mitä tykkäsit. Myöskin mun Instagram-tili. Tuolta pääset myöskin suoraan sitten katsomaan video, siellä on ohjaus menossa. Ei muuta kuin hei, kiitoksia tästä. Jos joku haluaa tietää lisää laskuvarjohyppäämisestä, niin kommenteissa vastaa mielelläni kysymyksiin, koska aika monen kokemusasiantuntija tässä meikäläinen tänä päivänä on. Tämmöistä tällä kertaa, varmasti ensi kerralla taas urheilun pariin palataan. Kiitoksia ja hienoa, jos tilaat tämän kanavan. Moi!